Moikka! Tänään maistellaan pieniä pullia. Okei, elikkä meillä täällä on upealla presentaatiolla luotu pullavarras. Ja mä en tiedä mitä nää on entuudestaan, tai siis kuka tän on tehnyt, mikä taho. Mutta arvostellaan ne 1, 2, 3, 4, 5, 6 järjestyksessä. Miltä ne ikinä maistuukaan. Ensimmäisenä arvioon saapuu pikkupullamarkkinat luonut ruotsalaisen Bogenin peruspulla. Ja pulla numero 1 näyttää varsin perinteikkäältä kierteeltä. Ja sisällä on tuommoista rusehtavaa sokerin näköistä juttua, mikä saattaisi olla kaneli- tai kardemumma sokeria. Mutta maistaa. Hieman kuivahko. Vaikea saada tolleen ihan ilman kahvikupposta alas, mutta maku nyt aika perinteinen vehnän voin, sokerin ja perinteisien pullamausteiden sekoitus. Mutta tosissaan tämmöistä ruskeaa töhnää voisi olla vähän enemmän tässä välissä, niin tämän saisi helpommin alas. Muuten tämä on ihan menevä siinä määrin, että saisi mennä helpommin alas. Jää kyllä hurja tahma suuhun. Mut joo, 3-5. Tällainen hyvin peruslinjan luomus, että kaikki nämä perinteiset pullanmaut. Ei mitään muuta niin kuin negaatiota kuin se, että se vähän kuivaa. Että enemmän vaan sitä voita ja epäterveellisyyttä siihen, niin se on vielä soljuvampi nautittava. Mutta siirrytään numeroon 2. Seuraavana vuorossa on suomalaisen Fazerin Ruotsissa valmistuttama kanelipuusti. Numero 2. Tää on semmonen niinku häkellyttävän särmä. Tää niinku jotenkin rinteilee semmoista enemmän koneellista työstöä kuin semmoista rustiikkia, robustia kädentyön jälkeä. Vaikuttaisi, että täällä on enemmän tätä täytettä. Ja katsotaan sitten maku. Tää on kyllä selkeästi niin kuin helpompi nautittavissa. Tässä on enemmän tätä täytettä, luo enemmän makua. Ja tää on myöskin verrattain vähän niin kuin ensimmäiseen, niin tässä on tämmöstä niin kuin, vähän niin kuin raikkautta jopa. Ihan kuin tässä olisi jotain pientä niin kuin sitrusmakua mukana, joka voi olla kyllä ihan täyttä huuhaa. Tai sitten on enemmän jotain kardemummaa tai vastaavaa. Mutta enemmän särmää ehdottomasti. Myös taikinan koostumus on vähän kuohkeampi tässä tapauksessa. Mä annan tälle 4/5. Tää oli selkeästi tähän mennessä jopa näistä kahdesta ensimmäistä niin paras. Sitten hiukan erikoisempi, eli Bogenin Choco Caramel. Tai Choco Caramel. Joka on vähän proteiinisin vertailun pullista. Ja numero 3. Tässäkin on nämä perinteiset. On tätä ruskeaa möhnää ja sitten on taikinaa. Katsotaan maku. Tämä taas on niinku selkeästi makeampi edustaja. Tässä on tää sokerin maku, jopa aavistuksen tämmönen niinku fariinisokerimainen, semmonen niinku todella intensiivinen makeus mukana. Ja myöskin tälleen ehkä verrattain hyvin nautittava. Että ei jää kakeltelemaan tuonnekin jalakeen. Ja joo. Joo, mainio. Selkeästi niin kuin siihen, jos on enemmän makeaan päin, niin tää on näistä kolmesta se ykkösvalinta. Arvosanaksena 3,5, koska en ole itse niin suuri tämmösen selkeän imelyyden ystävä. Mutta varsin hyvä näytös tämäkin. Ei paha. Ruotsalaisen resepteillä jatketaan, eli vuorossa Bogenin vaniljapulla, joka tosin sisältää enemmän mantelia kuin vaniljauutetta. Sitten numero 4, joka on täytteeltään keltainen. Eli nyt on selkeästi linjasta poikkeava luomus, aika ilmava tämmönen. Ja aika vähän tiivistä. Katsotaan, mikäköhän tää makuli enää. Tämä on selkeästi semmoinen niin kuin Dallas-osasto, eli tommoinen vaan voita ja sokeria. Olisiko joku vieno pieni vanilja ehkä sinne eksynyt, en ole ihan varma, vaikea vähän tunnistaa, mutta
Tän pullan ongelma on myöskin tämä täytteen vaisumäärä. Tämä on vähän niin kuin tälleen sipastuvaan menemään. Ja ei oikein sille, siinä määrin luo hirveitä säväreitä. On se kumminkin pullan tarkoitus on maistua paljon. Ja se on häikäilemätöntä voin ja sokerin ja muuten epäterveystuotteiden käyttöä. Jotenka tämä jää sen 2.5 valitettavasti. Jätti vajareihin. Samalla linjalla toimii myös yllättäen vertailun vähäkalorisin ja rasvaisin vanillas, joka on vaniljakremellä täytetty palleroinen. Näytön numero 5 on pulla. Tässä ei niin kuin... Ah, siellä olikin jotain. Siellä on tämmönen silmä sisällä. Se on semmoinen yllätyssilmä. Otetaan se takaisin ja kokeillaan. Ei huono, tää on tämmönen, mitä tämä vois kuvailla, tosi sketsi tuulihattu tai joku muuta, mutta se on tämmönen niinku töhnä sisällä, joka on ihan hauskan makuista. Nyt kun tuli vähän enemmän täytettä, niin ei se ollutkaan ihan niin hauskan makuista. Se maistuu hieman kananmunalta, tulee semmonen vähän hassu fiilis loppupeleissä, mutta ehkä tää on vaan sketsi. Mä annan ehkä tälle 1.5. Tää alkuvaikutelma oli niinku hauska, mutta sit tää lopputulema niinku makumaailmasta ei ollutkaan niin hauska. 1.5. Vertailun viimeisenä jonkinlaista suosioita vegaaneiden parissa saanut Fazerin Omar Boosti, joka on tietenkin valmistettu Ruotsissa. Sitten viimeinen pulla. Ja kuudes pulla jatkaa tätä perinteistä korvapuustin ulkonäköä. Eli ruskeaa sokeria, sokeritöhnää. Mitä ikinä se onkaan se oikea sana sille, mutta kumminkin. Aika tiiviin näköinen. Tässä huomaa sillä, että se on niinku... Jaa, katsotaan, miten se maku vaikuttaa. Tässä on kaikista kyllä intensiivisin tää täytteen maku. Tässä on tosi paljon potkua. En tiedä ihan tarkalleen, en tunnista, että mikä, onko tässä joku niinku vielä lisä tähän tehty. Joku spesifi maku, mutta tää on niinku todella semmoista niinku hyökkäävän makeaa tää sisus. Tässä tulee semmosia niin kuin imelän puistatuksia, kun tää on niin makeaa tää. Huhhuh. Niin, tässä nyt on koko ajan selittänyt sitä, että pullossa pitää olla potkua. No, tässä sitä ainakin on. No, itse en ole ihan tän niin kuin makeuslevelin ystävä, mutta tosissaan tää niin kuin maistuu. Tää ei todellakaan jätä kylmäksi. Et jos haluat todella imelän ja niin kuin paljon makua omaavan tämmösen pussipuustin, niin tää on varmasti se. Tää on ihan ehdottomasti se. Tosi vaikea päättää, annaks mä tälle 3 vai 4, mutta tää ei ollut mun mielestä se lemppari, niin mä jätän sen siihen 3.5, koska tää ei päihittänyt sitä omaa suosikkiani tähän mennessä, mutta ehdottomasti vaan suositellaan, jos haette sitä niinku todella makeaa pullaa, niin tää on ehdottomasti se. Okei, eli on lopputuleman aika, eli yhteenveto. Näistä 6 numero 2 oli mielestäni paras, koska se oli ehkä selkeä tämmösen niin perinteisen pullanmakunen. Ja tää maku oli semmoinen tasapainoinen. Ei liian imelä, ei liian kuivakka. Eli se oli just siellä niin kultaisella keskitiellä. Ja katsotaas, mikä meillä olikaan. Tämä numero 2 on Fazer kanelipuusti. Ihanan pehmeitä, niin kuin pussi sanookin. Mahdoton, laktooseton, kananmunaton, vegaaninen, eli sopii pitkälti kaikille. No, gluteeniahan luontaisesti on, mutta semmonen Norton Magic Made Real.
Ainesosat. Vehnä, kaari täyte 22%, joka sisältää sokeria, tummasokeria, vettä, muunnettu permatärkeys, rapsiöljy, kaneli, aprikoosin, siemen, perunahiutale, glukoosisirappi, suola ja emulgotiaine. Aromi, vanilini. Vesi, rapsiöljysokerisirappi, hiiva, maasitärkeysirappi, muunnettu permatärkeys, suola, nostusaineet, kaare, mumma, vehnäkuteen ja ohra, mallas, emulgotiaine, sädäntäaine. Eli aika tämmönen kaiken kattava paketti. Ehdottomasti tämä aprikoosin siemen kiinnostaa. Mikä sen funktio loppupeleissä on? Onko se vaan ihmeitä tekevä vaikutus koostumukseen tätä vastaavaa? Onko se vaan joku täyteaine vai mikä? Mutta jos joku tietää, niin pistäkää ehdottomasti tuonne kommakenttään, että jos joku on opiskellut jotain tämmöistä ruoka-ainetieteilyä, niin kertokaa, mikä aprikoosin siemen funktio on tässä tapauksessa. Tai ehkä se oli voittaja tekevä maku, kuka tietää. Sitten kilvan viimeinen jumbosiaan otti haltuun numero 5, joka oli selkeästi poikkeava olomuodoltaan, niin sanottu musta lammas, ja sellaiseksi vähän jäikin. Tuossa kyseessä oli tämmönen miniatyyri hampurilaispullan näköinen luomus, minkä sisällä oli sitten tämmönen loppupeleissä aika kananmunan makuinen sisus. Ja tämä ei sitten oikein pärjännyt näissä perinteisissä kierrekilpailuissa. Mutta katsotaan, mikä siellä olikaan sitten tämä luomus. Vanillas. Vanilkreemi. Kukas näitä tuottaakaan? Pogen. Elikkä Pogenin vanillas. Tämä varsin paljon tämmöisiä pullajuttuja tekevä ruotsalaisyritys. Aika tämmöistä perushuttua. Ja kyllä tässä kumminkin 38% on niinku täytteen osuus, mikä on ihan mairitteleva. Mutta se täytteen maku jätti vähän kylmäksi kyllä. Näitä olisi hieno saada näitä pelkästään näitä pullaosioita, niin voisi tehdä semmoisia niinku äärettömän miniatyyri eurojuustoja esimerkiksi tai jotain muita mielenkiintoisia juttuja, koska siis tämähän pulla itse asiassa maistuu aika tarkalleen siltä, miltä maistuu ison hampurilaisketjun ravintolan sämpylät. Noin, elikkä semmoinen kilpa oli tämä. Sitten niin kuin kaiken kaikkiaan niin kilpailu oli aika tiivis luonteena. Ei siinä ollut niin kuin valtavia eroja. Yksi selkeästi poikkeava, muut oli perinteisiä niin kuin kierremallisia. Maussa aika loppupeleissä pieniä eroja. Jotka oli vähän kuivavakampia, jotka oli vähän imelämpiä. Jos oli vähän enemmän täytettä, jossain sitten oli vähän tämmöinen sipasumallinen ratkaisu. Mutta pussi, pullat itsessään, niin no joo, miksei. Aika tuommoista perus snaggy meininki. Ei näissä nyt tietysti niin kuin ajatellen tämmöiseen niin kuin äidin tai mummon tekemään pullon tuoksuiseen komforttilaan oikein ole jakoja. Mutta kyllähän näitä snäkkäilee. Ja jos niin kuin jonnekin kahvitilaan menee ja sit se alkaa se jo muutaman tunnin seissyt kahvi vähän polttelemaan tuolla ruokatorvessa, niin sitä voi sitten vähän tasapainottaa tämmöisellä pienellä pullalla, jos semmoisia on tarjolla. Mutta sen pidemmittä, tämmöinen pullasessio tänään, ja jos jotain niin kuin mielipiteitä, omia suosikkeita ja muuta vastaavaa kommentointavaa, niin sieltähän se kommenttikenttä löytyy sitten, ja sinne lähdetään sitten seuraavaksi taistelemaan oikean, kuka oli oikeassa ja mikä oli oikea pulla. Kiitos ja näkemiin. Tuli sitä vinkasu sun vatsasta. Tuli. Mä luulen, että se kuuluu nyt niin selkeästi. Joo.